Moi kaikille ja nyt tehtiin sellainen päätös kyllä nosta, että lähetykset siirretään kokonaan tuonne D-Liven puolelle ja sitten siinä että ei noin katsojaluvuissakaan niin kuin hirveästi tuu tapahtuu hirveästi muutosta ainakaan siihen, että mutta se D-Live tullaan sitten pitämään virallisena, mutta lähetys joudutaan tuon streamin kautta nyt sitten kuitenkin. Ei mene useammalle palvelimelle, mutta D-Live on virallinen alustana, että koska tuossa niin 2022 niin YouTubehan uhannut lähteä Euroopasta kokonaan pois, ja D-Livehan on se, D-Live on tulemaan sitä tulevaisuutta, minkä vuoksi sitä nyt sitten on haluttu siihen tuoda, ja siihenkin nyt on tuonne nettisivuille koottu sitten erilaisia, niin kuin, jos niitä D-Livenkin kautta katsoo, niin sinnekin on tämmöisiä helppoja, parikin semmoista, tai yksi sivu tehty kokonaan tätä varten. Tehty tämmöinen, kun miten katsot lähetyksiä ilman ongelmia, sivu on tehty tänne koottu, että täällä on miten katsot lähetyksiä ilman ongelmia. Niin monen ollut vaikeuksia. Tässä on suorat niinku olisiko tää vähän isontaa. Joo, niin tässä tämmönen. Tässä on täällä ihan suorat, nää on suorat latauslinkit. Tässä on Linux Ubuntu 20.04. Sitten tuo Mate ja Mintti. Nämä on kaikki tuoreimmat versiot niistä. Ja sitten on niinku lähetyksien katsomiseen käytän tämmöistä kuin Brave. Ja Bravehän on hyvin, siis on maailman ainut internetselaaja, joka niinku postaa mainokset kokonaan ja ei muutenkaan seuraa ja taistele tätä internetimafiaa tai niinku internetin korruptiota vastaan, ja sitten on siinä yhteistyökumppaninsa on tämä DuckDuckGo-hakupalvelu. Ja se on tää on ihan, ja tällä pystyy helposti katsoa, ja YouTubesta varsinkin jos katsotte niin Bravella, niin se estää kaikki mainokset. Ja muutenkin jos käy vaikka Maikkarin sivuilla, niin se estää mainokset. Jos se Linussi osaa itse asentaa, niin sitten on tämmöinen kuin atk.malmi.fi, josta voi ostaa hyvän koneen edulliseen hintaan tai valmiiseen asentaa Linus. Se on 70 toi. Ja jos te tekee tiliä D-Liveen tai Bitsuteen, niin sun suosittaisi kuitenkin Protonmail sähköposti. On tämmöinen veitsiläinen sähköposti, joka niin kuin siis noudattaa Veitsin tietosuojalakeja, ei EU:n tai Yhdysvaltaan, ja nehän on täysin kryptattu sähköposti, että sitä ei, sillä kirjesalaisuus säilyy. Ja toi Bravehän muuten, se on jossakin niinku jollekin Linux-versioilla niinku toi Ubuntu ja sitten toi Mintti, niin siitä joutuu koodaamalla, ja tässä on niinku valmiina tää koodial, mitkä pitäisi sitten niinku kahdessa osassa. Eli tämä osa, ja sitten tässä välissä kysyy salasanaa, että tämä pitää syöttää. Tämä osa tuosta sitten vielä. Ja täällä etusivullahan on, näytän täältä vielä, niin täällähän on edelleenkin tämä suora linkki tänne, ja tätä kautta löytyy tässä kaikki sitten, jos mennään tuonne. Avataan täältä, niin täältä tulee sitten, löytyy tää. Ja sitten noissa myöskin on muutoksia myös, että noihin, kun lähetykset siirtyy koneen kautta tehtäväksi kokonaan, niin mä en pysty kuvia lataamaan mihinkään. Tämmöisestä älypuhelimesta luovuin kokonaan, että niin Imgur-kuvapalveluun. Että se on hyvin, sanot näyttää, niin hyvin Instagramin kaltainen alusta, mutta tänne pystyy koneella lataamaan.
Ja nämä pystyy kone, tuota nettisivuille pystyn upottaa aika helposti. Täältä löytyy sitten tuo Telegram-kanava, ja kannattaa tilata se Discord. Sitten on noin Facebook-sivut. Ne on sitten mun valmentaja. Sportsanalys Finlandin omat poistettiin, kun ne oli ne kovin kannattavat ollut. Sitten on kuitenkin VK:sta löytyy se sivu löytyy, ja sitten mun toi Twitter. Näihin menee suorat lähetykset myös. Sitten on tuo Bitsute. Se löytyy jälkitallenteita. Sittenkin nettisivuille saa suora tästä, ja tässä on Proton maailma, mutta tämä nyt ei ole sitten suora, tämä vaan kuva, mutta siis tässä on niinku, tämäkään ei ole muuten, tämäkään ei ole siis linkki, tämä pitää kopioida tästä tosta sitten. Sitten on tuo Twitterin vastine, on tuo kappi. Sitten täällä on niinku nämä livestreamit, täällä löytyy näitä muita, Vitsi, Mixer ja sitten YouTube. Täältä alapuolelta, että ja nyt on audiosysteemikin ollaan parannettu, ja nyt meillä on tässä sellainen kunno, mitä tää on kiinni tässä oikein kunnolla, niin joo. Joo, siis tää mikrofoni tosin tässä on kunnolla kiinni. Tää on oikein kunnolla jalusta tämmönen, niin se on kiinni, ja äänikin säädin, ja tässä kaikkea muutakin tulossa vielä, ja tänäillä nyt sitten, ja tämmönen info ja mistä tulee tähän YouTube-kanavan tuohon infotietoon kohtaan tää video. Kiitos kaikille, ja tai niin tilatkaa näitä kanavia ja tonne DailyVen, se tehdä sinne tiliä ja Bitsuteen ja Protonmaan sähköpostin kautta, niin mä oon tehdä sen kaiken luotettavin. Ja noita muitakin, mitä tossa nyt sitten oli. Ja odotellaan milloin sitten kisoja päästään, mutta mä sitten tuotanto tullaan aloittamaan mahdollisimman pian, kun se onkin mahdollista, että sen puoleen, että